No niin. Siellähän on talavi tullut. Kyllä se on kalastuskaas nyt siinä. Vene on siellä. Nostettu ylös ja moottorit on laitettu talavisijoille ja jokikki on tämän verran jäässä jo. Se on alkanut jäätymään. Järvihän on jo täysin mennyt jäähä, että varsinkin tuolla toisella puolella, missä minä pilikin tuolla järven puolella, niin se on kuule jäässä. Siinä on semmonen pari sentin jää jo. Nuapuri on käynyt, niin sanoo, että sen pari sentin jää jo. Siinähän ei pitkään mene, kun tuota tahtia niin kuin pilikkikaas alkaa sitten. Se, että se jää niinku 7 kilon haaki jää tämän kauden viimeisessä avovesikalassa. Se ripuli vei sen 2 viikkoa siitä. Ripulitaati söi sen 2 viikkoa sitä hyvää kalastusaikkoa. Että sitten se tuli näin äkkiä tämä. Mutta ei se mitään, ensi kautena taas jatketaan avovesihommia. Ja seuraavassa kyläkaavalla. Kyläkaupalla. Pakkasta on 7 astetta. Ihan mukava vilipunen. Vilipunen keli. Sitten niistähän minun piti sanoa, että tuntuu, että joka videossa niin joku kitisee jostain kamerasta ja kameran asetuksista sun muuta, niin jos ei vittu kiinnosta se GoPro-kuva, niin silloin voi vaihtaa kanavaa tai katsoa niitä vaikka sitä pikkukakkosta tai Yle uutisia, että se ei muutu miksikin, että minä kuvaan GoProlla vlogit ja minä kuvaan sille kalastusvideot, niin jos ei kuvakulma kiinnosta, jos sinun kuvassa näkyy suttua, niin vaihan se näyttö, sitä putkinäytöstä oikein sen näyttö, tai vaihan näytä ohjaa siinä tappaksi, että mä nyt siihen, että joka videossa joku varsin niin samat henkilöt jaha samasta asiasta. GoPro kuvaa sitä ja tätä. Joo, pitää lähteä tästä takkoa lämmittelemään ja mökkiin tuossa lämpö ja näin poispäin. Ja liekköhän tuo muualla Suomessa talvi jo tullut. Ei se joka paikassa oo. Merellä varmaan, todennäköisesti merellä pystyy vielä niin kalastamaan. Tuossahan tuo järvi näkyy nyt. Se on ihan jääs. Pari viikon piästä, marraskuun lopussa, jos tätä tahtia pitää kylmeni. Tuossa ollaan pilikillä jo. Ja sitten pystyy tietenkin haakia ja tommonen tulee täkyongelma.